No huomenta Tarmo. Tiedätkö mitä? Huomenta Mauri. Se on semmonen homma, että se on ensimmäinen kisaviikonloppu Italiassa. Valitettavasti te ette nyt pääse syömään pizzaa mun kanssa, mutta te joudutte pitäähän täällä kojin pystyssä. Niin. Keli näyttää mukavan keväiseltä. Tänne on joku Mercedes tulossa. Henna on lähdössä kaasreissuun. Tytöt lähtee omalla autolla ja me lähdetään omalla autolla. Ja näköjään ne on etuajassa. Mutta nyt voidaan valmistautua lähtöön. Kohta lähdetään. Täällä on tuttuja. Päivä. Ai niin, oli turvakengät jalkaan kun se Suoraan työmaalta. Se on oikein. Aijan muistin vaihtaa, mutta kenkiä. Kenkiä ei muistanut. Sandaaleillahan siellä on. uudet Helly Hansenit kyydissä. On mulla kenkiä siellä kyydissä. Kyllä. Me käytiin syömässä. Lähdetäänkö menee sisälle ja käydään imaaseen yhden ohrapiirtelet. Ohrapiirtelet. Se on. Kausi lähellä. Ja sitä on löydetty paikalle. Sä oot salaatisna syönyt ja Alkupalaksi ja oluin jälkipalaksi. meille tuli erikseen sähköpostia, että pitää olla 2 tuntia ennen viimeistään kentällä, että täällä on hirviät jonot, niin aika lailla tasan 6 minuuttia niin oltiin sisällä. Nyt meillä olisikin aikaa tässä sitten 2 tuntia. Niin, vähän semmonen on tilanne, mutta eiköhän me täällä viihty. Miten se Juha miten te olette päässeet tänne verhon takaa? Meillä on niin kivoja mempereitä, että ne aina upgradeaa tuota. Älä nyt vihti. Onko se memberi tuolla? Istuuko se sun vieressä? Minä en tuonne kuolevaisten kanssa istu. Että nyt lähdetään Juha paremmin. Me mennään tonne perään. Menkää te kolikkopuolelle sinne. Tilannehan on ihan normaalia. Kone lähtee myöhässä vähän reilu puoliska tuntia. Ei koska paha. Keli on nätti. Ja nyt tuntuu siltä, että voisi olla ollut ihan hyvä, jos olisi ollut shortsit mukana. Nyt on mustat parkut ja kengät, niin siellä voi olla äkkiä, kun pääsee Italiaan niin ihan kohtuu lämmin, mutta sehän meille passaa. Toivotaan, että meillä saadaan vuokra-auto, koska mä olin laittanut vahingossa 11.30 noutoa ja kello ei todellakaan 11.30. Mitä peltoja Tepino oli? No niitä makaronipeltoja. Ja siinä oli tarkka juttu oli se, että ei kärsi olla liian sateinen, ettei mene löysiä se makaroni, mutta nyt laskeutuu. Ja sitten miten ne tekee se on erilainen siemenski, kun ne tekee se makaronia ja spagetti. Eikö se on se spagetti ja varsi ja sitten se makaroni ja sitten se lähkö. Niin. Tähkä, joo. Joo, niin se. No mistä se sitten, että tuleeko sitä simpukkaa vai niin? Ai saa, joo. Se on varmaan eri lajike sitten. Eri lajike sitten. Niinpä tietenkin. Touchdown to Italy. Mitä sanoit? Minkälaisen Ferrari sä oot meille hommannut? Veikkaan, että mä ratti väärällä puolella ja... Oiskaan se Fiat Uno? Mutta halavalla sai. Welcome to Espanja, eikö Italia? Italia. Nyt otetaan uskiitta tuosta ja... Siis onko meillä vuokraa? Mä sain ensimmäisenä Paaville lähteä. On meillä vuokra. Juha on vienyt jo nitrot sille. No niin, hyvä. Vallelunga saavuttu. Me saavuttiin jo eilen tänne. Marikko on aika hyvin, pojat oli kasannut siihen, oli saanut telta jo kasaan ja laitettiin työkaluja. Ja nyt olen hengästynyt sen takia, että aamulenkille Viljamin ja Lassin kanssa. Ottaa tuo 50 metriä spurtti, että saat vähän niinku sykeä. No en oo kertonut edes, että piti sen verran vähän ottaa pikkuölökkää, mutta tosiaan ollaan täällä. Keli on nätti, yöllä on vähän ripsus vettä. Ihan täys sortsikeli. Nyt käydään lenkillä ja mennään takaisin varikolle ja näytetään, mitä siellä tapahtuu. Pitää olla vähän reilumpi roikka. Mitä sä Tevi mietit? Niillä on, kato, niillä liitovarjo lentäjillä, niin niillä on tämmönen ropeeli. Se on Joo. polttomoottorilla. Mutta jos me tämä laitetaan, mun selkää, tämä telttakangas on hyvä, se purje. Joo, riittää se nyt Niin, se tuohon kiinni ja pitkästi roikkaa, niin vähän lähden lentoon. No mutta tässä laitat inverterin ja sitten aurinkopaneelit.
No sehän voisi olla. Pitää olla vaan vähän auringonpaistosta kyllä. Siinä kun ajaa pilveen, niin siinä on ihmeensä. Tullaan Koppelolta kalas. Varikko on pystytetty ja tännehän ollaan nyt autoa vähän tarkasteltu lisää. Ja me rakennettiin tänne semmonen, tai pojat rakensi, että me pystyttiin tarkistamaan rengaskulumat, niin semmonen töikalu. Ja Nuutinen on ollut täällä, se on vähän meille sääjellyt systeemejä kuntoon. Ja täällä on muuten tämmönen, tää on hieno uutuus. Niin kato, Milwaukeella on tämmönen kiinnike, joka on niin tosi hyvä. Niin mä kävin kärkkäiseltä ostaa yhden juomapullon ja laitoin siitä tämän pillin tänne ja porasin siihen reijän. Niin mä saan nyt kato vesipulloa sitten tuosta aina otettua, kun mä ajan. Mutta muuten on nyt niin, varikko on kasaansa, fiilis on hyvää, vähän väsynyt, että varmaan tietyllä tavalla mä luulen, että stressi vähän laukia, kun koko talvi ollaan painettu menehen, niin nyt on vähän sillä, että mutta oikein hyvä fiilis ja ei ole vielä mitään semmoista erikoista ollut, että olisi niinku unohtunut, että äkkiä kuitenkin kun kokonaan uusi kalusta, niin sitten onko kaikki mukana, mutta vaikuttaa sitä kaikki on ollut mukana ja nyt on mukava, meillä on Mimosen päälle työkalulaatikostot täällä ja sitten meillä on varaosapakit löytyy vielä täältä ja isot varaosat meillä on sitten tuolla kärrykyissä takana, mutta on kyllä mukava ja keli on ihan viimeisen päälle, että siinä sai aamulenkillä sortseilla käydä ja on kyllä nyt on todella lämmin, mutta mukavaa on. Tänään meillä on tulossa paraatiajelu, niin se käydään vielä ajeleen tossa sitten ja sitten ruvetaan valmistautua huomiseen päivään. Paraati seuraavaksi. Paraatiin lähtö! Käydään kahtoo, mitä Paaville kuuluu. Tällä kertaa Kilipurille. 2 seconds later. Se olisi varikko tehtynä valmiiksi, rekisteröinti on tehty ja kaikki muut tämmöiset jutut. Eli täällähän meillä Masters-kisoissa on aika paljon kaikkia semmoista, että ensimmäisen kerran kun on tää ensimmäinen kisa, niin meidät kuvataan ja siellä oli kaikenlaisia mitä piti olla. Et siinä piti olla tehdä niin joka suuntaan olla tällä lailla näin ja sitten piti näyttää 1, 2 ja 3. Toivottavasti niitä näytetään monta kertaa podiumikuvassa tänä vuonna. Mutta ei muuten, niin varikko on kasassa. Auto on laitettu valmiiksi, kaikki teipit mitä siihen on pitänyt laittaa, niin on laitettu paikalle. Näistä mä en vaan tykkää, kun näissä on nämä teipit mitä Mastersissa aina tulee, niin ne on niin jotenkin isoja tuommoiset, että ne ei sovi, niin kuin esimerkiksi tää putmatti täällä, niin jäätävän kokoinen. Ja no keulassa ei edes vihti näyttää, kun siinä niin meikäläinen Lassin kanssa niitä laittoi, niin se ei sovi. No käydään kahtoo nyt täällä sitten. Mä näytän tää minkä Lassi laittoi, koska tää sopii paljon paremmin tähän kuitenkin. Elikkä tässä on mikä on nyt yksi ponssi sitten tuolla Mastersilla, niin ne piti laittaa sitä tuohon ja keulassa on kaas putmatti on tuossa kaas ja näin, mutta on ollut sillä tosi mukava päivä, mutta vähän huomaa semmoista, että mä luulen, että se on ollut talven aikana tullut sellaista turnausväsymystä, kun nyt kun on tässä varikolla ja kaikki on valmiina, niin vähän sillä energiatasot ei ole sillä aivan huipussa, että yleensä on joka vuosi niin suhannut joka suuntaan ja mennyt, mutta nyt on vähän aika väsynyt, mutta kuitenkin sillä hyvä fiilis. Meillähän tulossa nyt seuraavana, niin lähdetään semmonen paraati, eli ajetaan tuonne vanhaan kaupunkiin. Tämähän ei ole Roomassa, vaikka aina puhutaan sitä Roomasta, niin tämä on kuitenkin jonkun verran matkan päässä, onko sitä 40 kilsaa taitaa olla Roomaan matkaa. Niin, tää on täällä sivussa, niin ajetaan tuohon johonkin pikkukaupunkiin semmosen mikä on tuommoinen vanha kaupunki ja siellä meillä on sitten semmonen torinäyttely ja promotaan tapahtumaa ja tämmöstä näin, niin ihan mukavaa on ja samalla pääsee vähän ajahan tuonne liikenteeseen sekahan Kilipautolle, niin se on aina yhtä mukavaa. Mutta nyt ruvetaan valmistautua sinne lähtöön. Vaikka meillä Suomessa täällä ei tällä hetkellä vielä ihan täys kesäpäivä ole, ja Italiassa kylläkin on, niin muistutuksena, että meidän koodilla KKM saa Autoduden verkkokaupasta -10% kaikista tuotteista. Ja muutamia nostoja haluan samalla muistuttaa, eli nyt kun silloin on paskaa ja kaikkia muuta, niin vannepesu, eli nythän on kesäinen kaikilla alla erittäin hyvää, käytetään me. Sitten on Tar Glue Removari, eli tällä saa sitten kaikki hyvin, niin että tällä lähtee piki ynnä muukin, niin tätä on hyvä laittaa siihen ensin. Sitten akkumalli pumppupullo, missä meillä on esipesuaine. Ja tämä on mun mielestä mikä on erittäin siisti, eli varsinkin jos jotain pientä tehdään, tämä on monta vuotta vanha meillä ja toimii silti täydellisesti, eli tämmönen irtonokka, tämän saa laitettua omahan painepesuriin kiinni, ja se mikä tässä tekee hyvää, niin se on käännettävä tämä pääty, eli jos pitää päästä johonkin nurkan takaan, niin sä pystyt menemään näin. Mulla on aika tehokas tää pesuri, niin
meinaa kerätä lapasta, mutta on erittäin hyvä. Ja tässä on samalla myös eri kulma, eli tähän on 25 asteen sumu, 15 asteen sumu. Ja paikalla tällä hetkellä meillä taitaa olla, en saa selvää, kun sen verran paskaa tuossa. Mutta hyödyntäkää meidän koodia ja ostakaa autonpesutuotteet kautta kiilotuskoneet ynnä muut, niin Autodudelta. Monenlaista autoa on nähnyt, mutta mikä ihme tuo on. Siinä on Alfa Romeo merkki, mutta en tiedä. Sillä on vielä jotakin kapiaa renkastakin. Mutta jos joku on hieno, niin Meyerin tuo uusi Corolla. Ihan älyttömän siisti. On hienoa. On hienoa. Täällä tulee kadulla vastaan tuttuja suomalaisia näköjään. Two best looking cars of the whole grid. Nice. We are the first one. And good job with the trailer. Thank you. Täällä on kannustusjoukot. Tultiin näette näin, aika paljon autoja täällä ja ihan hulluna porukkaa. On aika makia kyllä ja se on auto siinä. Tää on makia. Yaris. Tää on ihan älyttömän hieno kyllä. Tuulee jonkun verran, mutta aamulla otettu. Ville teki viimeisen päivän aamupalan ja pikku juoksulenkki tähän näin. Siellä on rataa, piti tulla kahtoon tätä toiselta puolelta. Jos kattais muutaman vejon täältä ja sitten siirtyisi sen jälkeen takas varikolle. Moottorin jyrinä alako, eli se tarkoittaa sitä, että Diff Masters kausi 2026 on polkasti käyntiin ensimmäisellä treenillä. Mehän ei tosiaan vielä ajeta tuolla, mutta näyttäisi olevan asumaa on siellä ja on siellä kuitenkin jonkun verran vakkaa siellä ja on siellä tämmöisiä tyyppejä, keltä pystytään vähän kysyä neuvoja sitten niin tuolle välityspuolelle, että miten me saadaan meille natsaahan ne kaikki. Mutta vähän tuli kylmiä väreitä, kun tuonne radalta kuului semmonen pislausääni ja siellä niin nämä ratamarshalit, samoja jotka MotoGP:ssä ja kaikissa muissa on, niin ne niin radiopuhelimet huusi siellä, että nyt saa mennä radalle ja puhalsivat pilliin, niin sitten rupesi porukka liikahtaa rajalle. Aika siisti fiilis. Mutta nyt siellä on porukka mennessä lämmittää renkaat ja kohta tulee ekat vejot. Mitä te täällä veljeilette sä? Kunhan jutellut. Tuli vaan justiinsa. Kävitkö kahtoa, oliko vieläkään renkaat? Mä kävin nyt näyttää niille, että ala seuraavana nuo renkaat, niin se sanoo, että ok. Kyllä. Kahtoiko se, että vähän pienet rattaat on kiireeksi ole, he oli eturenkaat. Mitä ne hukee hommaa? Joo, se kahto, että ne on vähän kaventanut renkaat. Ootellaan tässä nyt. Sä nyt tässä tunnin toista vähän istuskelet ja ootat jonossa. Joo, sitten ajelle tuonne toiseen päähän oottaa taas lisää. Joo, täällä ei oo muutamaa jonoa. Monettanako me on? Olisiko meidän 6 oot? Joo. No niin, ei huonosti. Ei huonosti. Meillä ei ole autoa tässä. Ei auto on vielä korjattavana. Ei korjattavana. Säästellään. Säästellään, ei rikota sitä. Pari vetoa ajettu. Aivan mahtava fiilis! Nyt oli hyvä veto tää viimeinen. Hyvä. On kyllä kiva. Bokseja ei aivan näe vaan. Joo, Mutta kaikki toimii niinkö hyvin ja toivotaan, että pysyykin näin. kyllä. Ville ottaa logia. Kaikki näyttää hyvältä. Joo. Ja on lämmin. Autossa kaikki on ollut viimeisen päälle. Ollaan ajettu ja on ollut muuten niin hyvä, mutta kolina kuuluu moottorissa nyt näkyy siellä ja täältä löytyy meillä syy.
Posliini on mennyt tosta rikki, mutta siinä on muuten on ok, mutta ei hyvä. Mutta vielä ei pitäisi olla mitään kuitenkaan rikkiä. Mä en tiedä, pitääkö sinne kameralla katsoa siellä? Nyt pyöritetään moottoria. Ei siellä pitäisi mitään. No, siellä on niin paljon sylinteripainetta, että tuo on ihan normaali toiminta tuommoisella tuloksella, että ne kahtoo posliinit lasarilla. Tää kahtoo, että kerkesikö ne tulla ne uudet tulupat meitä. Eikö ne ollut just? Joo, on tullut. On uudet tulupat onneksi. Se lähti kohti lajittelun vetua. Hyvä Mika! Virhe! Se kasvi oli huono. Se oli huono veto versus peilivetoon. Onko se oli kliini? Mutta Helppo korjata! laittakaa liina. Auto verkki kyllä hienosti ja tosiaan mä tein munauksen siinä 8-boksilla. Mä tulin liian aikaisesti ulos sieltä. Muuten kyllä tuntui kivalta ajaminen ja kaikki ok. Ja tällä hetkellä, no Viisekin lähti sen veikkaan, että meni kyllä eilen, mutta se oli Diini, Heinonen ja minä. Siellä on Viisekin veto meneillään. Täällä on varikolla näkyy, tän näköistä täällä on. Meillä on kyllä hyvä setup, on ainakin tilaa. Ryskonski on siinä ja kaikki on näin, mutta seuraava veto, niin virheet pois, niin eiköhän siitä hyvä tuu. Et kyllä se siitä. Toiseen vetoon. Toiseen vetoon, ekasta tosiaan 917, nyt parannetaan, tai koitetaan ainakin. Kyllä. Hyvin se menee. No niin Juha, miten se on tämä meidän uusi systeemi nyt palvelu kaikki ne herkkuineen? Kyllä kaikki on toiminut hienosti. Kaikki on mahtavaa. Kyllä. On ollut oikein mukava pyöriä tässä. Ei tuu bussia ikävä. Ei tuu. Tilaa on enempi ja tavaraa on saatu hyvin mukaan mitä on tarvittu ja varikkoalue on iso. Vähän meinaa vaan jännittää tämä aina tää lajittelupäivä, tää on semmonen. Mutta eihän meillä enää mitään hätää on. Niin. Me ollaan siis monentena kun me ollaan. 4. oli. Niin olisiko ollut joo. Että ei ole mitään hätää sen suhteen. Mutta jospa sieltä nyt tulisi vähän parannusta vielä. Niin. Now we push down the order slightly to 8. We'll see how he does in his second run. The young man from Finland, S58, 1007 horsepower. BMW F22 fires it in, big flick from left to right. I like the weight transfer there as he now dials himself in very deep on in a 2 and he starts to really turn up the heat as he fires that car to outside zone 4. A little dab of the foot brake. How early he's on throttle for 5. This is absolutely beautiful. This is again Mika Gaski-Corby back in Drift Masters, looking comfortable, looking confident, and this is phenomenal from the young Finnish driver. A man that we all said one day would be a name that we don't forget as he drags it across the line. No niin, lajittelut ajettu. Ai lajittelut ajettu. Oli se 9,5. Joo, 9,5. Vai ärsyttää nyt se ekomutka, nyt se jäi se piste sinne. No joo, mutta pikku virheitä. Hyvillä pisteillä ollaan. Joo. Kyllä se Mukava lähteä huomiseen päivään. ihan eri fiilis. Kyllä. Ja auto pelaa hienosti. Auto pelaa kyllä hienosti, siinä ei oo mitään. Hienoa. Lauantai-aamu on herätty ja 5 ollaan käyty käveleskele. Lähdin tossa aamulla poikien kanssa ja hyvä aamupala on syöty ja nyt ollaan valmiita kisapäivään. Eli tää on se pääpäivä ja meillä on vastassa Pöytälaakso Juha, eli tuttu mies vuosien takaa ja ollaan ajettu monta kertaa vastakkain. Molemmin päin on käynyt, kaikki on mahdollista. Juhalla oli ollut vähän laturiongelmaa siinä, mutta ne löysi nyt siihen isomman laturin pyörän, niin ei mene enää laturit sitten rikki. Niin niillä on ihan jees kaikki nyt, niin päästään oikeesti sitten ajaa ja syöttää. Ja ei mitään kuljettajakokouksessa, ei ollut mitään semmoista erikoista. Kaikki oli ihan kohtuu simppeliä, mitä nyt onkaan. Ja nyt autetaan treenit. Meillä on
oliko melkein vähän alta tuntireeniä ja sen jälkeen odotellaan sitten, että alkaa kisapäivä. Ja eihän siinä. Toivotaan, että kaikki menee hyvin ja sama fiilis kuin eilen, että on hyvä fiilis, niin pysyy päällä. No niin, se on tosiaan lauantai-päivä, eli kaaviopäivä. Ja ohjaajakokouksessa kuskit kävi justiin tossa ja Mika lähtikin tonne auton tykö. Juha ajoi sen tonne jo jonohon aiemmin, eli alkaa nyt nuo pari ajoi reenit. Alkaa nyt 11 ja kello on 10:11 ja meillä on tässä ns. Tämä hot pitti. Meillä on tosiaan tuolla näkyy Scaniankin olevan varikkoon tuolla, mutta me ollaan nyt tässä ihan tässä varikolla hot pitissä. Sieltä nyt rypiäkin tulee jo autoja tonne jonoon. Sieltä ne alkaa valumaan tuohon ja tuossa vielä jonottaa niin kuin ne lähtee itse tonne radalle. Mut joo, me keräillään tähän. Meillä on täällä jo muutama rengas ja lähdetään vielä tunkit ja pulttikoneet tosta ja tullaan asumaan. Teemu on tässä sitten. Niin semmonen juttu. Niin, sä Juha näytät tommoselta kaupungin työntekijältä vähän, kun sulla on tuo lehti. Ai kaupungin työntekijä? Niinkö sä oot vähän johonkin puistoon menossa. Välillä tuntuukin, että sä ollaan aivan niinku kunnan palakkalista. Sä lähet tosiaan tonne line-upiin taas. Joo, mä menen sinne. Treeniä ajaksi jäähyttelee autoa ja... Ei, mä menen istun repun päälle sinne ja syömään eväitä. Homma sulla toimii eväät? täällä varikolla niin hienosti, että mä katson vaan kun meidän auto lipuu aina uudestaan menee ohi. Joo, kyllä. Ei, otin mä vähän jotakin tykötarpeitakin mukaan, jos sattuu, että jotakin tarvitsee. Kyllä sulla aika paksut eväät on. On. Joo. Ei mitään, täällä alkaa nyt 10.55 hiljaisuus kestää minuutin ajaa jonkun F1-kuskin poismeno. Joo, se oli joku täällä. Italialainen F1-kuski. Paikallinen formula. Niin, sen poismenon kunniaksi pidetään hiljainen hetki. Back on the line is going to be Mika Keskikorpi to lead out Juha Poitalasko. Battle of Finland. Yeah, the Battle of Finland. This is going to be a tongue twister for us. Yeah. Keskikorpi, look at this. Very chilled on the line. Been looking incredible in practice earlier on. And a man that qualified way up the order in 5th. Poitalasko, we know, only managed to get that one qualifying run under his belt. Oil pump failure had to be recovered off the circuit. I see that car being recovered off track earlier on too during practice. Keskikorpi this year looks like he's come with a different mindset, that's for sure, as he comes off the line. That BMW F22 flicks it across the circuit. Nice line into that first outside zone, and Poitalasko loops it around and has to shut it down. Stands on the throttle. He's got a straight line at Mika Keskikorpi, and Keskikorpi at this point now is absolutely up and gone. A very nice line, and yeah, Poitalasko nothing in this battle as they fire through down the outside zones into the circuit. Juha trying to keep himself into this one, trying to just stick to that qualifying line, but Mika Keskikorpi is a man possessed. Yeah. Yes! Yeah, well, there we go. Let's see how it plays out for Mika Keskikorpi as he fires through the gears. He's up against the surgeon, the man that's clinical in the lead line. He knows he can trust him, but look at this for trust as Keskikorpi puts it to the door. The S14 has to back out, gets himself back into it. It's a little messy there for Keskikorpi. Can he clean it up as they bring the cars round the hairpin outside, inside zone 5? A little left foot brake there for Mika Keskikorpi. It is a little wobbly, a little sketchy. Oh, he almost makes contact. Has to almost bail out of it. How did he keep a hold of that as Mika Keskikorpi fires through the smoke for the final outside zone? Incredible lead there. Oh, and contact across the line. Mika tyres. Is he going to up and go? And we know Keskikorpi has one of the best lines in to outside zone 5. He fires that car in, stands on the accelerator, and you can't even see Korpelinski as he's lost in a smoke in chase and now starts to apply the pressure as we come firing down the hill. Look at that move from Mika Keskikorpi. Oh, and it gets Korpelinski caught in a cloud of smoke. Korpelinski has to back out. Now he's in the background trying to hold on to the back bumper, but he gets it done a little cleaner this time as Keskikorpi left foot brakes, pushes the back end of that BMW through. Wow, what a move from Korpelinski as he takes the back end off and pushes the door in across the line. Those being thrown down decisions in, left for Korpelinski, right for Keskikorpi. It's unanimous. Pavel Korpelinski gets the win
Se on rallit ajettu meidän osalta. Valitettavasti top 16 tiputtiin. Hyvä fiilis oli, kaikki oli ok. Ainut oli, että mehän ei saatu paria jo treeniä oikeesti, kun 2 kertaa sillä Bryskomskilla hajosi autoa ja kaikkia näin, niin oli kyllä vähän heikko esitys. Ja sitten kun mä en ollut saanut kunnolla ajettua niin 2 kertaa, niin Pöytälakson kanssa kun lähdettiin menemään, niin mä ajoin ensin eellä, niin mulla ei ollut renkaata oikeastaan siihen chase-vetoon, niin se oli vähän hankala, mutta se on semmoista. Onneksi päästiin siitä jatkoon. Sitten Korpulinski vastaan. Mä päätin, että mä ajan ensin chasein. Ekasa mutkassa hyvin kyleelle. Pääsi siihen. Se paino pikkusen jarrua, jonka jälkeen mä en voi hiljentaan. Ois pitänyt antaa mennä vaan kylkeen. Sitten kun tultiin sinne neulaansilmään, ei mitään, kaikki muuten ok. 8-boksille tultaessa olin niinkö liian lähellä. Niin mä tein liian aikaisesti puolen vaihoon, jonka takia mä en voinut mennä heti sitä takas kaasulle, niin mä tulin vähän ylikulumaan ja sitten se pilasi mun viimeisen mutkan. Mutta tästä pitää sen verran, että mun pitää saada enemmän toistoja, mutta nyt meillä on kaikki mahdollisuudet. Meillä on kaikki mahdollisuudet nyt niin pärjätä ja päästä sinne podiumille ja näin. Nyt vaan pitäisi saada vähän se, että pitää muistaa, että mä oon 2 kertaa käynyt nyt treenaamassa, eikä muuten en oo ajanut, niin tää on tosi vähällä treenillä. Ja muuten niin mulla alkaa, niin liidit alkaa onnistua ihan täydellisesti. Nyt pitää vaan saada sitä penkkiaikaa, jotta saa ennen chasekin kuntoon sitten. Tiimi toimi hyvin, kaikki toimi hienosti, meillä ei ollut mitään hätää auton kanssa. Tietenkin se tulpan postiin meni, mutta se vaan vaihdettiin sitten. Nyt tehdään loput tarkastukset ja katsotaan, että miten päästään sitten saadaan Espanjaan kaikki valmiiksi. Koska tämä kalustohan siirtyy suoraan Espanjaan, koska 2 viikon päästä on siellä kisa. No Tepi, mikä fiilis? No ihan jees sen puoleen, että sullakin nyt on ohjauspelaa ja auto pelaa hienosti. Nyt ei tarvitse aika kuskille vaan tuohon chaseen vähän niin oppia, niin kyllähän se siitä. Pikkujuttuja vaan. Pikkujuttuja. Tiukkahan tuo oli. Ei. Sisä oli kulumaan, mitä mun silmä osui, niin tähän kulumaan korjaava ja ehkä linja aivan optimaalinen. Auto on eheä ja sillä on hyvä lähteä Espanjaan. Kyllä, juuri näin. Nyt tsekataan vähän se auto valmiiksi ja pakataan kamppeet, niin ollaan sitten Epsaniaan valmiin.